Tervetuloa hyvät katselijat, on aika taas Top 10 sokko-olut tastingin. Ja tänään täällä on tietysti minä, Olutpostin päätoimittaja Aniko Lehtinen. Sen lisäksi meillä on stand-up-koomikko Tomi Valamies. Päivää. Terve, mä oon täällä varoittavana esimerkkinä, nimittäin olen aavistuksen horkassa. Olin eilen juhlimassa, enkä pitäytynyt 100% kohtuudessa, mitä tietenkin suosittelemme kaikille lukijoille. Eli nyt tulee testattu jonkun verran näiden palauttavaa voimaa. Ja sitten meillä on täällä olut sommelieri ja toimittaja Maria Markus. Moro. Ja tällä porukalla testaamme nyt sokkona, kuulkaa. Tänään meillä on vuorossa happamat. Siellä on sauria ja gosea ja kaikenlaista tällaista, joten katsotaan, miten kaikkien suuhun sopii nämä. Aloitetaan vasemmalta oikealta. Vasemmalta oikealta. Tämä on nyt ensimmäinen. No hyvä, kun mä en ole saurien ystävä sinänsä. Mä oon todella pitkä. Mikä on niinku, mä tiedän nyt sour niin lausta, mutta voitko kertoa jotain soureista? Mä oon täällä ihan stat. Mä en tiedä oluista mitään. Että sä juot niitä. Mä juon niitä, mä kuitenkin. No siis olut, niin kuin saurit tai sourit tai happamat oluet, niin kuin näitä suomeksi sanotaan oikeasti, niin näähän on siis oluita, johon on jotenkin tehty happamuus. Joo. Se on saatettu tehdä mehulla tai hedelmäpyreellä. Sitten se voidaan tehdä oluen ensimmäisessä vaiheessa, eli mäskäyksessä hapattamalla se mäski, tai sitten se voidaan tehdä esimerkiksi hiivalla, eli käyttämällä sellaisia hiivoja, jotka tavallaan luo sitä happamuutta sinne, tai niin sanottuja villihiivoja tai puolivillihiivoja, jotka myös tekee sen saman. Okay. Tai sitten se voidaan tehdä ihan niin sanotusti tipalla, eli tiputtaa sinne ihan happoa. Eli tavallaan näiden saurien tekeminen on hyvin sellaista moripolvellista puuhaa. Sen kerran haluan sanoa historiasta, että siis kun olut käy vapaasti ikään kuin ilmasta niin kuin sinne leijailevilla hiivasoluilla, niin siitä tulee aina hapanta. Eli okay, niin sanottu muinaisolut on luultavasti ollut hyvin happamahkoa. Eli semmoinen niin kuin esiolut. Joo. Esiolut, joo. Kyllä. Ja kun sen mä tiedän, että ensimmäinen sivilisaatio sumerialainen, niin ne käytti puolet viljasta olueeseen. Ja se oli niin heidän suosion salaisuus, koska jos sä asut niin kuin landella, niin ja sä haluat olutta, niin siinä on se vaihe, missä odotat, että se käy. Mutta jos sä asut niinku sumerilaisessa kaupungissa, niin joku on aina laittanut sen, niin olutta saa milloin tahansa. Kyllä, ja maailman ensimmäinen kirjoitettu reseptihän on siis hymni Nimkaselle, joka on oluen jumalatar. Ja tämä on nimenomaan siellä, siis se sisältää myös oluen teon resepti. Aivan. Eli kai te sen tiesitte, että yleensä niinku maanviljelyskin on peräisin siitä, että mennään takaisin tähän hapan olueeseen. Että se ei ollut niinku leivästä? Ei okay, vastaan, että leipää. Tai siis vilja alettiin viljelemään sen takia, koska ihmiset halusivat enemmän olutta. Mm. Leipä tuli vasta sen jälkeen. Tätä en tiedä nyt. Mm. Tässä kun on se ilme flavor, maku suutuntuman jälkimaku, niin mä olisin luullut, että on vaan niinku tavallaan yksi. Että silloin kun tämmöinen karun henkilö käy ostamassa olutta, niin usein arvioidaan, niin kuin, että oliko hyvä vai ei, ja sitten jos haluaa vielä, niin voi sanoa, että kuinka hyvä. Niin miksi näitä on niin kuin 5? No nämä on tietysti sen takia, että tavallaan kun se olutta ruvetaan arvioimaan pikkasen niin kuin tiukemmin niin sanotusti aistinvaraisesti, niin katsotaan ensin, halutaan niin kuin useampi määrä siitä, että millainen se olut on. Täällähän tietysti saadaan myös pisteeroja enemmän. Ja tavallaan vähän mitataan sitä, että onko se herkullisen näköinen, koska silmähän on ensimmäinen maistoelin. Koska jos ei me tykätä jostain, niin yleensä se maistuu meidän suussa pahemmalta. Jos ei me, niin kuin, meidän silmät tykkää jostain tuotteesta, niin se maistuu suussakin pahemmalta. New Coke, se väritön kokis. Joo, nimenomaan. Niin se floppasi ihan täysin, kun jengi ei halunnut juoda väritöntä kokista. Kyllä. Se pitää olla musta. Joo, ja esimerkiksi siniset virotusjuomat menestyy aina kaikkein huonommin, koska meidän aivot merkkaa, että sininen on myrkyllisyyden väri. Eli sen takia sinisiä virotusjuomia on tosi vähäisen, koska sen pitää niinku luontaisen väristä ikään kuin. Ja punainen on yleensä kaikkein herkullisin väri, siitä me niinku tykätään luontaisesti eniten. Mutta joo, sen takia me kysytään ilme, että flavori on niinku ikään kuin sen tuoksun sellainen niinku yhteissumma, ja maku on tietysti on. Ja sitten kysytään suutuntumaa, joka on silleen, että onko se vetinen, onko se paksu, tuntuuko se kivalt suussa. Ja sitten meillä on vielä tuo jälkimaku oluessa, kun on humalaa usein, niin sitten se saattaa se humala tulla joko jo tuoksussa tai sitten vasta jälkimakussa. Ja siksi oluessa kysytään nimenomaan tätä jälkimakua. Viinissä ei yleensä kysytä niinkään jälkimakua. Jälkimaku voi myös maistua maltaisena. Niin, se voi niin kuin, niin. Mutta yleensä ei pelkästään humala. Ei.
Tässä on siis sellainen katkeruus, se on se sitruunan valkoisen osan sellainen. Eikä, tässä on joku sellainen, menee mun lapsuuteen. Joku. Ja sitten pesuaine. Fairi. Niin, mun äiti tykkää kyllä siivota, mutta ei tää kyllä ihan se. Joku erikoinen. Joku on rakkaudella tehnyt oluen ja painon sen ja sitten meitsi vaan niinku pistää jotain kakkosia tänne. Niin, hävettää. No mut sille ei niinku... Se on toisaalta sellainen, että... Mä sain kerran semmoisen arvostelun, kun olin ulkomailla, että Tomi Valmiet has a lot of jokes, but they are all bad. On nämä sourit kyllä. Ja... Tässä rupeaa just kyseenalaistaa sitä, että miksi on pelkkää laageria, semmoista mutta... bulkkilaageria aina vetänyt. Siis mähän on tässä nyt semmoinen vähän vastarannan kiiski, niin kuin mä oon kaikessa, mutta siis mähän en ole sourien ystävä ylipäätään. Että mä oon okei. Perustele. Mä vaan tykkään maltaisista juomista, sen takia mä oon aikanaan rakastunut oluisiin. Ja. Mä tykkään maltaan mausta ja näissähän ei sillä tavalla mallastu esille samalla tavalla, että ehkä semmoinen niin kuin pehmeä keksinen tai vehnämaltaan maltaus tulee joissakin, mutta näissä se ei ole niin kuin, eikä ole tarkoituskaan olla se maltaisuus näiden niin kuin makuprofiilissa, aromiprofiilissa niin kuin ykkösenä. Niin näin on vaan se, niin kuin ei ole mun ollut tyyppi, mutta näitä on tosi mielenkiintoista maistella. Ja aina välillä löytyy semmoisia tosi herkkupaloja, mutta mä oon näitä kohtaan ehkä vähän semmoinen hankalampi kuin joitakin muita oluita kohtaan. Mä tavallaan niin kuin ymmärrän hirmu hyvin, että suomalaiset rakastaa hapan oluita, koska me ollaan totuttu happamiin makuihin. Ja meidän marjatkin siis, jos mietitään sitä, että Keski-Euroopassa, Etelä-Euroopassa, siellähän syödään niin kuin luumuja, aprikooseja ja viinirypäleitä, jotka on tästä niin kuin makeutta. Ja jos mietitään suomalaisia hedelmiä, niin meillä on puolukka, karpalo, tyrni, kaikki nämä. Ja sitten jos mietitään ihan siis vaikka omenaa, niin Suomessahan omena on usein paljon happamampi kuin esimerkiksi Keski- tai Etelä-Euroopassa se on pikkasen erilainen laike. Että me ollaan totuttu tosi kirpeisiin makuihin, niin nämä on tosi helppoja. Että jos me katsotaan hapanoluiden markkinaa ympäri Eurooppaa, niin esimerkiksi vaikka italialaiset hapanoluet, ne on paljon makeampia. Ne on ihan älyttömän paljon makeampia ja viinimäisempiä. Mikä on teidän mielipide punaisista oluista? Että nämähän näyttää silleen, että tämä on vähän niin kuin huijausta, että nämä näyttää sidukalta. No niissä on käytetty yleensä marjaa tai hedelmää. Joo. Eli tavallaan näille hapanoluillehan on äärimmäisen tyypillistä se, että niissä on jotain marjaa tai hedelmää mukana. Joo. Niissä voi olla ihan mitä vaan. Aika tyypillinen on vadelma. Se on ehkä mun mielestä yksi yleisimmistä marjoista. Joo. Mutta siellä saattaa olla, Suomessa käytetään aika paljon puolukkaa, karpaloa, tällaista mustaviinimarjaa, ihan mitä vaan. Ja sitten muita tällaisia tyypillisiä hapanolut hedelmiä on mango. Esimerkiksi jostain syystä passion hedelmä, hyvin tyypillinen sitruuna. Mangosta tulee meille makeus. Joo. Ja ne on yleensä pikkasen paksumpia, missä on mangoa. Joo. Että tavallaan se hedelmän luonne vaikuttaa siihen kyllä. Joo. Ja punainen, niin kuin mä sanoin, niin ihmiselle punainen on kaikkein herkullisin väri. Niin mä laitoin heti. Minusta on nyt hyvä. Siis meidän niin kuin ikään kuin se luolatyypin ikään kuin sellainen kertoo, että punainen on makea, siinä on eniten kaloreita, se on niin kuin kannattaa. Vaikka sitten on niin kuin nämä myrkkysienet ja kaikki muut punaiset. Niin, mutta siis marjoissa ja hedelmissä se on. Joo. Ja kun tutkitaan ihmisten, niin kuin, että minkä ne valitsee aina punaisen juoma, jos on niin kuin tavallaan vaihtoehtona tälleen. Ja säkin tarttuit siihen äsken. Joo. Joo, todellakin. Se on hyvä. Saanko mä yhden kehitysehdotuksen antaa teidän ammattiryhmälle? No. Pienempiä määriä näissä aseissa. Ne on yleensä itse asiassa vähän pienempiä määriä kuin suomalainen. Tiedätkö yhden jutun? No. Sä oot ainoa, joka on vetänyt noin niin. Lasit tyhjäksi. Joo. Juurikin. Niin juuri sen takia, että jos näitä on tarkoitus juoda vaan vähän, niin eikö voi laittaa vähemmän? Vähemmän, niin. Mutta joskus, niin se on. Mutta joskus tietysti, kun on sellainen tiukka paikka, niin saattaa vaatia sen 5 huikkaa tai jotain, että silloin se tarvii, että tämmöinen niin desi on. Niin. Ja sitten kato, siinä on se, että jos sitä on hirveän paljon vähemmän, se lämpenee ihan älyttömän nopeasti. Sitten se maku muuttuu. Ymmärrän. Ja sitten myöskin se tuoksu tulee paljon niin kuin heikompana, jos sitä on ihan sellainen pieni liru tuolla vaan. Eli tavallaan se on ihan hyvä kaataa se desi 1,5, mutta sitä ei niin kuin, vaikka jos tuomaroidaan kilpailussa, niin sitä ei niin kuin juoda muuta kuin ihan pikkasen. Ja. Mutta se pysyy kylmempänä, saat sen värin siitä paremmin ja se säilyy laadukkaampana muutenkin. Et kun sä oot sommelier, niin mä tavallaan niin kuin väärinkäytän sun ammattia nyt, kun mä otan näitä
isoja määriä. Ei, siis mun mielestä siis oluen nauttimisessa ja arvioinnissa ei sinänsä ole sääntöjä. Okay, mutta se, että kyllähän se käy raskaaksi. Et mulla esimerkiksi kerran käynyt niin, että mä tulin tänne Helsinkiin junalla tekemään olutarvioinnin. Ja sen jälkeen otin junan takaisin Jyväskylään, mutta löysin itseni Seinäjoelta. Vaan sen takia, koska vaikka kuin vähän sairaan maistella, sun pitää mielestä se kuitenkin. Ja oluita ja niitä on toista kymmentä, niin voi olla, että... Joo, että jonkun verran. Tapaturmia sattuu. Mä oon isoissa, missä on niin 40 päivässä ja näin, niin kyllä se oikeasti työltä vaikuttaa. Että no se on jo paljon. Kun on niin oluita pöytään, niin ihmiset on silleen, ei. On, se on ihan työtä. Ja samoin sitä hauska niin kuin, jotakin tilanne, että ihmiset hajoo siinä vaiheessa, kun tuodaan uusia oluita pöytään. Mut se on kyllä. Mm. Että kyllä se työltä tuntuu sekin jossain vaiheessa. Sitten kun ollaan saatu tuomaroitua kaikki, yleensä lähdetään pissiin. No, meillä on sama, just että keikan jälkeen, kun on saanut kerrottu ne vitsit, niin sitten mennään backerille ja kerrotaan lisää. Mulla tuli eka vitonen. Se oli tämä flavori, eli tämän punaisen haju. Mun mielestä on aivan loista. Siinä on tosi kiva tuoksu. Täytyy muistaa, että asiantuntija on monenlaisia. Että kyllähän siis tosi monet olut tyypit niin kuin, ikään kuin haluaa tietää etukäteen myöskin. Ja nyt sanoin, että he ovat, niin kuin, mä itse katson, että mun mielestä Sokkonahan se arviointi on reilunta, eikö niin? Koska tässä mä niin kuin maallikko ajattelisin. Tässä ei vaikuta brändi, tässä ei vaikuta panimo, tässä ei vaikuta mikään. Että jos mä esimerkiksi tykkään jostain panimosta, niin tavallaan alitajunnaisesti haluan antaa heille paremmat pisteet, eikö niin? Ja. Koska tykkään heistä. Kyllä mäkin arvostelen aina kollegoita, kavereita silleen aina vähän ylöspäin. Niin, just näin. Mä mietin sitä, että mä toivoisin, että meissä ollut ihmisissä me ei oltaisi niin... Tää ei kuitenkaan ole elämä ja kuolema juttu. Tää on vaan olutta. Onko olut niin kuin vapaa-ajan juttu vai... Mun mielestä mä haluaisin, että siinä pysyisi semmoinen tietty rentous. Totta kai niin meidän pitää arvostaa olutta ja se on niin kuin se meidän juttu. Ja. Mutta silti, että se on kuitenkin mun mielestä nauttimisen ja viihtymisen väline, joka tuo ihmisiä yhteen. Ja vähän samalla tavalla, että jos mä oon ollut asiantuntija, niin ei mun pitäisi olla niin kuin liian... tiukkapiponin sen suhteen tai pelätä jotakin mun oman aseman puolesta. Et vähän semmoista niinku rentoutta. Et se on vaan pisse. Ja. Mä oon ehkä opiskellut sitä enemmän ja Aniko kuin jotkut muut, mutta niinku, et ei meidän mielipide ole sen niinku kiveen hakatumpi, eikä meidän tarvitse sitä puolustaa sillä tavalla. Niinku, että olut on olutta ja sitä juodaan viihtyäksemme. Tää. Ihmiset tykkää selkeästi niinku, vertailla. Mä ennen poltin röökiä, joku, mä oon lopettanut 6 vuotta sitten, mutta mä olin silloin keikan jälkeen röökipaikalla, mä kuulin mitä yleisö puhuu, kun ne tulee stand-up-keikalla tulos, niin ei mistään muusta puhu kuin, että kuka sun mielestä oli paras. Se on niinku ainoa puheenaihe, mitä ne miettii. Et se on jotenkin tosi tärkeää, jos on nähnyt semmoisen komiikan illan, jossa on 3, 4, 5 esiintyjä, niin se on tosi tärkeää, että ihmiset ilmaisee itseään sitä kautta. Ja et kenestä ne tykkäs, koska kun on eri... Me tykätään niin kuin, tavallaan just laittaa järjestykseen asioita, niin sitten oluita, stand-up-keikkoja, suklaita. Ja sehän on, että aina jos tehdään mikä tahansa testi, niin kuin vaikka nämä Hesarin testit, joita on ruokatorstaissa aina, niin aina ihmiset menee ostamaan ne. Joo. Koska siis... Se on semmoinen sosiaalinen tapahtuma se, että miten yhdessä arvioidaan jotain asiaa. Ja se lähentää myös ihmisiä, koska tavallaan sit se mielipiteiden samanlaisuus niin kuin luo sitä ryhmähenkeä, että hei, oliko sun mielestä se Tomi paras? No munkin mielestä se oli paras. Niin sinähän on luotu sen yhteisside. Mielipiteiden samanlaisuus luo yhteishenkeä, mutta sitten myös mielipiteiden erilaisuus on tapa ilmaista minua. Niin onko se, kuinka se on näissä oluejuonnissa, että kuinka... Että identifioiko ihmiset sen mukaan, että onko ne niin kuin, että minä juon niitä pienpanimo-oluita tai mä vedän sitä. Tästä on tehty siis itse asiassa väitöskirjakin viime vuonna. Okei. Okay. Joo. Jopa sommelier sanoo tämä. Kirja, että miten tavallaan tämä ilmentää. Miten vinyylien kerääminen pienpanimo-oluita. Miksi musta ei tullut tonttori? niin kuin ilmentää identiteettiä. Ja se on hyvin vahvasti. Ja siis näitä pienpanimo-tahan fanitetaan myös. Eli saatetaan niin kuin olla silleen, että
et Salaman panimo tai Olarin panimo tai Fat Lizardin panimo tai mikä tahansa panimo on niin kuin paras. Pieni bändi. Niin, se on vähän bändifanitusta. Tai sitten, että fanitetaan jotain ollut tyyliä, että mä juon vaan New England IPA-oluita, joka nyt aika trendikästä ollut jo muutaman vuoden. Tai just happamia. Että on esimerkiksi iso kasa kuluttajia, jotka ei juo mitään muuta kuin hapanoluita, koska ne niin kuin kokee tämän vähän erilaisesti. Se on niiden juttu. Se on niiden juttu, joo. Just näin. Se taisi olla viimeinen. Miltä se nyt tuntui? Siis rakkaat oluenpanijat, halusin vielä sanoa, että kiitos teille kaikille. Olen nyt arvostellut oluita, vaikka en osaa, olen tehnyt ammattia jotain osaa. Ja joillekin annoin hyviä pisteitä, joillekin huonoja, mutta mä rakastan teitä kaikkia, koska te olette parantaneet mun oloa tänään huomattavasti. Elikkä kiitos työnteostanne. No niin, eli tämähän meni aika hyvin sitten tämä ensimmäinen tällainen niin kuin sokko-olut maistelu. Mä niin kuin pistäisin positiivisen puolelle. Kyllä mäkin. Kyllä. Kyllä. Arvostamme kovasti teidän panostanne tähän bisnekseen ja rakkauden tekojanne, mitä teette siellä panemalla hyviä oluita. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos Stand Up Koopikko Tomi Valamies. Kiitos. Ja kiitos Biesomini ja Maria Markus. Olut posti kuulua.